Ensimmäinen vaihe on, että me levitetään tähän öljyä ja sen jälkeen laitetaan ensimmäinen vaahdoke siihen. Siihen laitetaan sitten lämmin pyyhe ja uudelleen vaahdoketta ja sittenhän se ensimmäinen myötäajo siihen. Ja sen jälkeen sitten vähän tsekkaillaan, että onko vielä jäänyt sinne ja laitetaan uusi pyyhe, mikä nostattaa sitä partakarvaa sieltä vähän lisää ja sittenhän vastakarvaan ajo. Ja sen jälkeen siinä on sitten rentouttava hieronta ja sitten vielä lämmin pyyhe, mikä rentouttaa asiakkaan sen hieronnan päälle. Kylmä pyyhe, mikä supistaa ihohuokoset ja herättelee asiakkaan. Ja se on noin 45 minuuttia, mitä siihen menee. Tässä on tähän pikku shave downin tämän Movemberin kunniaksi, että parta pois ja annetaan pikkuhiljaa taas viikset lähteä kasvamaan. Hyvää Movemberia.